Transceive disconnected from your channel. Päivää kaikille videon katsojille, itse olen Outous ja kiitokset Miksuille, että antoi mahdollisuuden tehdä sen hienon kanavaesittelyn. Ja pihentämättä puheita, kuka olen? Elikkä kuten mainittu, olen Outous, suomalainen YouTuber ja tällä hetkellä pääpainokki videossa löytyy DC:n arvan puolelta, mutta teen kuitenkin paljon muuta, mikä viihdyttää itseäni ja katsojia. Jotkut ovat ehkä huomannut, että olen pyörinyt tuolla Miksyn ja Janetskyn ja muiden YouTubajien striimeissä. Itse en ole mikään striimaaja, mun nettiyhteys ei ole kykenevä siihen, mutta pyrin muuten viihdyttämään ja panostamaan omiin YouTube-videoihin. Mainittakoon vielä, että minun kanavalta ei tule löytymään kovin montaa selostusta, kommenttaroa, mitään vastaavaa tällaista, koska en usko, että pystyisin itse tuomaan siihen genreen mitään uutta. Ja me pidän videot vähän erilaisina, on yleensä sellaisia koostevideoita, joissa on kaikki viihdyttävimmät palat eri peleistä. Jotain mielipideuutisvideoita tulee, mutta nekin me teen hyvin erilaisina ja pyrin tuomaan muutenkin tästä enemmän originaalia materiaalia. Vielä lyhyesti tähän videon loppuun tiivistettynä, niin mitä mun kanavalta löytyy? Siellä on DC, siellä on Arma, siellä on Battlefield 3, siellä on muutakin monennäköistä peliä, mistä tulee vaikka kaikenlaista hienoa kooste video, mikä on itsellä ollut viihdyttäviä ja mistä mä uskon, että katsojatkin nauttis. Ja nyt jos yhtään kiinnosti tää kanavaesittely, käy ihmeessä käymään mun kanavalla, kato videoita, jos ne viihdyttää, tilaa. Samanlaista matskua tulee olemaan siellä vastaisuudessakin ja pyrin laajentamaan myös mun pelivalikoimaa. Ihmeessä otan ehdotuksia vastaan, eli kannattaisi mennä kommentoimaan, mitä mieltä ootte. Antakaa palautetta. Kertokaa toki, missä myös parantaa, mitä uutta voisi tehdä. Mutta siinä oli tämä mun kanavaasettelu. Kiitos vielä Miksylle, että antoi mulle chanssin tehdä tällaisen. Ja ei muuta kuin, että hyvää päivän jatkoa. Outous kuittaa.